nähtyäni 60-luvun lopulla leffan Hiroshimasta ja Nagasakista menetin uskoni atomipommien merkitykseen rauhan rakentajilta. Elokuu oli erehdysten kuukausi. Tutustuessani 70-luvun lopulla Loviisan atomivoimalla ihastelin modernia teknologiaa. Luotin ydinvoiman rauhanomaiseen käyttöön. 9 vuotta myöhemmin Tšernobylissä räjähti. Todellisuus paljasti tuhon ytimen, ihmisen jalostaman erehdyksen. Atomiytimet eivät erehdy haljetessa. Atomiasetta käytettiin 90-luvulla ihmistä vastaan Irakissa ja Jugoslaviassa. Ammusten köyhdytetty uraani edisti huonosti rauhaa. Japanilaiset rakensivat lukuisia ydinvoimaloita epävakaalle saarelleen. Viime keväänä maa järisi, tsunami peittosi maan, Daiichin 4 ydinreaktoria hajosi. Mannerlaatat eivät erehdy törmätessään. Talvivaaran kaivoksessa louhitaan nikkeliä, kuparia, sinkkiä ja uraania. Olkiluotoon rakennetaan uutta ydinvoimalaa. Ydinjätteet haudataan kallion perään. Kuinka monta erehdystä vielä tarvitaan ennen kuin ihmiskunta oppii suojelemaan itseltä itseään?